Mielenkiintoista. Generatiivisia tekoälyjä, kuten ChatGPT tai Gemini, käytetään entistä enemmän niin sanotusti hakukoneina. Tämän kehityksen seurauksena on syntynyt uusi optimoinnin ala, jota kutsutaan nimellä Answer Engine Optimization, eli AEO, tai toiselta nimeltään Generative Engine Optimization, eli GEO. Yksi näkyvimpiä esimerkkejä tästä kehityksestä on Googlen AI Overviews. Se tarjoaa hakutulosten yläosassa tekoälyn koostaman vastauksen kysymykseen lähteineen. Käyttäjän näkökulmastahan tämä on tosi kätevää, ja yrityksille se taas tarkoittaa sitä, että kilpailu laajenee myös siihen, että pääseekö oma sisältö mukaan näihin tekoälyllä tuotettuihin vastauksiin. Tekoälyoptimoinnin uusi aikakausi ei kuitenkaan tee hakukoneoptimoinnista turhaa. Se tekee siitä entistä tärkeämpää. Hakukoneiden päättely perustuu vahvasti siihen, kuinka hyödyllisenä ja luotettavana ne sisältösi näkevät. Ja sama pätee tekoälyyn. Koko artikkeli löytyy nyt Bion linkistä.